Niin, täällä Sampo 440 ja tässä on mun uusi paketti. Ei näy tuossa vielä nimeä. Mille Georista, kuten huomaatte. Ja niin. Semmonen se on. Siinä on saksat, kuten huomaatte. Te saatte nyt katsoa tuota pakastimen laitaa tässä. Ei tää oikein onnistu. Sieltä te näette nyt jotakin. No. Elikkä. Ensimmäiseksi meidän pitää jotenkin keksiä, miten me avataan tää. Niin. Onnistuukohan tää? Toivottavasti onnistuu. Minä tiedän, mitä paketissani on, mutta kukaan teistä ei varmaan tiedä. Kohta tietää sielläkin. Tää on loistava. Noin. Ottakaapa. Anteeksi, että jos mä vähän liian turha hiljaa. Mutta niin. Tää on muuten semmonen juttu. Tää on aika hieno. Noin. Din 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 din. Ja mitä sieltä tulee? Sieltä tulee jotain hienoa. Ottakaas. Onkohan mä vähän turhan lähellä? No, sieltä se on ensimmäinen. Elikkä. Laitetaanpa nyt kohta unbox. Sitten onhan tääkin jo unboxaamista, mutta onko pitää pakata tällaisia ihmeellisiä muovikäärylöihin päin näette? Aukaiskohan se nyt? Ei kyllä. Mitä sieltä ilmestyy? Mitä sieltä ilmestyy? Mitä sieltä ilmestyy? Tässä on nähdä, mitä sieltä ilmestyy. Ai anteeksi, jos jätin tulevat eteen, mutta yritän taiteroida tämän jotenkin tyylikkäästi auki. Noin. Nyt se on taiteroitu auki. Siinä se on. Siinä on se paketti. Käännetäänpä sekin. Saatte katsoa. Oho! Oho! Nyt joku ehkä ei minusta, että sillä kutkaan tästä tietää, mutta nyt siellä näkyy jotakin pientä ja jännittävää siitä. Tuommoinen paketti. No. Nyt mun pitää vähän tutkiskella. Niin, siinä se näkyy. Eli kuten näette, se on siinä kuule lukee vaikka mitä. Se on esimerkiksi ultra cool, kuten tuossa lukee, näettekö? CM121 Hot Uppi. Elikkä se on Kymä Desert Eagle. Niin. Siinä näkyy. Siinä on hieno kuva siitä, miten vaihdetaan semi-autosta full automaatiksi. Eli se on sähkötoiminen pistooli. Siellähän se koko komeudessaan on. Ensimmäiseksi otetaan vaikka tästä akku. Oho. Tämmönen akku.
Mä en muista, oliko tää... Muistaakseni tuo oli EAG. En oo ihan varma nyt. Mutta tähän käytettiin erityisiä akkuja, ei oo ihan perusakut. Sitten täällä on lipaslataaja. Oikein tyylikäs musta lipaslataaja. Sitten katsotaan mitä muuta täällä on. Osa. Tämä. Tuohon tulee akku kiinni. Niinkö? Jotenkin. Näin. Oho, anteeksi. Jotenkin näin painetaan se akku kiinni. En mä oo ihan vielä varma. Sitä pitää katsoa laturi. Oikein tärkeä väline. Se itse pyssy. Odottakaa. Onnistuu. Tää ei nyt tunnu oikein sen paremmin onnistua. No, tää onkin painava tää itse dessu. Elikkä tyylikäs dessu. Ai, ihana. Ja puhdistustikku. Siihen me ei jaksa nyt keskittyä yhtään, koska se on vaan puhdistustikku. Ei sillä mitään tee. Annetaanpa puhdistustikku. Nyt katsotaanpas dessu. Otapas. Saatte tää. Oi. Se ei pysy pystyssä. Se on liian tyylikäs. No. Saatte nähdä oveakin. Elikkä. Siinä se nyt on. Hieno. Näin tämmönen oikein metallinen hieno lipas. Kuten näet. Sitä suositellaan, että sitä ei hirveämmin laattaisi sillä lipaslateilla, koska se tuntuu menevän tämän takia rikki. Sitä ei nyt näe, koska huono laatu. Tässä on tää. Tällä puolella tää. Nyt tää taitaa olla full ja nyt semi. Nyt full ja... Nyt full ja nyt semi. Nyt full. Nyt taas semi. Jep. Sitten. Tää otettiin muistaakseni jotenkin näin. Mun pitää vielä tätä harjoitella. Koska kuten huomasitte ehkä äsken. Mä tein tän just äsken. Näin. Se on siinä. Tämmönen osa. Metallinen. Kuten äänestä varmaan kuulettekin. Sitten siitähän tulee tämmönen. Tuossa on vaan joku koriste, niin semmonen se sitten on. Siinä näettekö mekanismi toimii. Mutta semmonen ase. Elikkä niin, mä ostin nyt tämmösen dessun. Maksoi 80 sähkötoiminen. Niin. Elikkä näitä vielä paketti. Koko komeudessaan siinä. Näitä mä en nyt jaksa laittaa vielä kiinni. Eli se on siinä. Hieno laatikkokin. Se on siinä. Kuten näette. Näillä me se unboxattiin. Tuosta muoveista. Se on siinä. Hienoa. Ja se on moro.